Jep, kyllä se oli minä, joka siellä hevosen selässä oli. Ja taisin mä sieltä vähän lentääkin. Mä voisin kertoa teille tämän koko homma. Että mitä mä siellä oikein tein ja miten mä sinne olin päätynyt. Mä tutustuin kesällä Eerikaan, joka halusi oppia ampumaan. Ja sitä hommaahan mä sit hänelle opetinkin. No siinä radalla sit tuli joskus puheeksi hevoset ja se kuinka hän on tehnyt melkein koko elämänsä työtä niiden parissa. Mä kerroin sit hänelle, että mulla on aina ollut sellainen haave, että mä joskus laukkaisin hevosella. Mut en mä sitä koskaan ollut uskaltanut tehdä. Tai no tarkemmin, en mä niiden hevosten lähellekään uskaltanut mennä. Hän sit sanoi mulle, että tuu joskus mukaan hänen töihinsä, jos se pelko siellä sit helpottaisi. No, näinhän mä tein. Ja ei siinä sit kauhean kauan mennyt, kun mä löysin jo itteni hevosen selästä. Hui. Hui. Meillä on omat polut. No niin. Joo. Au. No siinähän sitä sit mentiin. Ekaa kertaa hevosella. Vaikka todellisuudessa mä vaan roikuin siellä satulassa ja hevonen meni täysin autopilotilla. No mä sit halusin oikeesti vähän haastetta siihen hommaan. Ja sillä lailla, että mä oikeesti oppisin ratsastaa. Erika hommas mulle sitten uuden hevosen, Hirven, joka oli ihan kunnolla koulutettu kouluhevonen eikä antaisi mitään ilmatteeksi. Hän myös hommas mulle siihen valmentajan. Spagaattijalkojen kanssa pieni tönäsy alapohkeella. Noin. Jos sä puristat reidellä kauhean paljon, se jarruttaa. Jos sä saat ikään kuin niinku reittä irti, niin se liikkuu helpommin eteenpäin. Menee suoraan pitkää pätkää tuo. Tiinan, joka on maailmanluokan tuomari ja todella kokenut asiassaan. Se oli hieno pitkä pätkä. Pitkät löllöt jalat ja vaan hengität. No, tässä sitä ollaan. Ekaa kertaa tunnilla. Ja siinä myös ensimmäisiä ravipätkiä. Hienosti mennään takakenossa ehkä hieman, mutta ottaen huomioon, että tämä oli tosiaan ensimmäinen kerta ikinä hevosella, joka ei ollut millekään aloittelijalle tarkoitettu. Joten kyllä mä ihan tyytyväinen tuohon oli. Älyttömän hyvä. Älyttömän hyvä. Ja tämän hirven koko, muistaakseni se oli 176 senttiä sen säkäkorkeus. Ja se on vähän tuollainen isohko, jolla se ravi ei ole tosiaan helppo. Et vaikka olisi ollut kokenutkin siinä, niin kyllä se aikamoista hyppyytystä oli. Ekalla kerralla me mentiin tosiaan pelkästään tuota harjoitusravia. Ja nyt tuli sitten aika oppia uutta, eli kevyt ravi. Eli se tarkoittaa siis käytännössä sitä, että ratsastaja nousee satulasta ylös joka toisella askella hevosen tahdissa. Tämä säästää sen hevosen selkää ja helpottaa liikkumista varsinkin verryttelyssä. Nyt se innostuu. Että ihmisen kestää monta tuntia oppia kevyt ravi. Sä oot niinku tunnissa oppinut sen. Hyvä. Ja tässä kohtaa mä tajusin sen, ettei mua kyllä enää yhtään pelottanut. Ja Hirvi oli kyllä todella hyvä opettaja ja omalla lempeällä olemuksellaan mulle myös sen pelon kesyttäjä. Sitten olikin vuorossa 3. kerta. Ja tällä kertaa mä kerroin Tiinalle, että mä haluun laukata. No hän sitten rupesi mulle korvanappiin kuiskuttelemaan ohjeita. Ja meikäläinen hän teki sitten työtä käskettyä. Pudota raippa, pudota raippa, pudota raippa. Anton, pudota raippa. Hyvä, hyvä. Sitten lyhennät olkia. Istut, hengitä. Pidä kauhukahvasta kiinni. Jatka. Jarruttele, se on hyvä. Odottaa. Istut, hengität ja jarruttele. Hyvä, hyvä. Vaikka oli siinä sit liikaa kuitenkin, kun on kylmä ilma, niin mitä enemmän tulee pakkasta, sen liikeempää on. Nyt mitä se käyntiin, se on tosi pitkä pätkä laukkaa. No siinä taisi jo vähän Tiinaakin jännittää, että kuinka mulle käy.
Kyllä mä sen myönnän, että oli oikeasti aika pelottavaa ja tietynlainen kuolemanpelko oli läsnä. Meidän tuossa tilanteessa, kun tajuaa sen, että ei sua tule kukaan täältä pelastaa, niin eipä siinä auta mikään muu kuin luottaa omaan tekemiseen ja toivoa, ettei mitään käy. Raputtele sitä ja se on kaikki on hyvin. Super. Joo. Hyvä. Hyvä. Oliko sun siirtynyt ravi? Joo. No sit tulikin 4. kerta. Tällä kertaa Tiina oli sit matkustelemassa maailmalla, niin hän ei päässyt pitämään tuntia, joten mentiinpä sitten vaan tällä omatoimisesti. Tällä kertaa mua ei kyllä yhtään jännittänyt sillain toi laukkaaminen, niin kuin viime kerralla. Ja nyt mä teinkin käynnistä, eli tuollain melkeinpä paikaltaan lähi laukkaamaan. Se kuulemma on jotenkin vaikeampaa, mutta en mä nyt tiedä. Jotenkin mä sen vahingossa vissiin tein. Ja teimme muuten vahingossa myös laukanvaihdonkin, mutta siitä nyt ei tullut vaan video. Tarkkasilmäiset varmaan huomasikin, että hirven kaula ympärillä oli tuollainen hihna. Mä pidin siitä kiinni, kun en mä osannut vielä tossa vaiheessa istua siellä selässä. Ja tuo laukkaaminenkin tapahtui tuollain keventäen. Mut nykyään mulla on kyllä aika paljon tasapaino kehittynyt ja tuosta hihnastakin on kyllä luovuttu. Ja tää homma nyt on ihan eri tasolla. Mutta nää on näitä ensimmäisiä videoita. Ja näillä mä ajattelin näyttää teille, kuinka tää homma lähti mulle. Tässä kohtaa oli sitten sen verran itseluottamusta tullut. Päätettiin lähteä maastoon. Mä menin edellä hirvellä ja perässä Erika tuli kultsihevosella, joka oli ehkä pikkusen herkempi ja sillain säikympi. Niin sen takia tää hirvi meni edellä ja antoi sen turvallisen tunteen hänelle. Mulla oli kans itsellä aika varma olo. Mä en enää sillain pelännyt mitään. Ja hirvekin kanssa mulla tuntui synkkäävän oikein hyvin. Ja kyllä mä siitä rupesin jo aika paljon tykkäämäänkin. Esimerkkinä yksi ilta nukkumaan mennessä mä mietin, että mitenköhän sillä menee siellä karsinnassa. Näissä videoissa harmillisesti tuo äänenlaatu ei välttämättä ole paras. Johtuen ihan siitä, että toi ratsastaminen oli niin vaikeeta vielä kuitenkin mulle. Ja ei viittin yhtään ruveta kyllä liikaa huomiota laittaa mihinkään NS-turhaan asiaan. Eli nyt äänenlaatuun. Mutta toivottavasti kuulet jotain. Kiitä vaan. No, tekee hyvää näille, että ne joutuu nostelemaan jalkojaan ja kattelee, ettei mene sitä tasaisella. Kaikki on muuten vähän kapea. Joo. Ei ole meikäläisen puolelle mennä hirveänä varaa. No sitä se Tiina sanoo, että hän mietti koko aika, että miten se... Joo, että sitten tämmöstä... Joo, toivottavasti on ihan laho, että senkin voisi vaan siitä. Ja sitten me... Ai niin joo, tää oli näin pieni tää meidän kävely. Vois kääntyä tonne vasemmalle ylös, kun meni tuolla toi polku, missä oli toi kaatunut puurunko, niin meni semmonen selkeä vähän niittymäinen polku, niin se menee sinne, missä on sitä vanhaa metsätietä. Tää tulee johonkin Suompään tielle. Mä ton seuraavan puun jälkeen oikein pyörähän. Joo. Se oli rusakko vaan. No tässä meinas hirvi lähtee vähän alta. Kyllä se tuollainen isokin eläin lähtee yllättävän sähkästi liikkeelle. Varsinkin säikähtäessään. Ja sitten jos et ole valmis, niin sen tietää miten tossa käy. Aukesko nikamallukot? Niin se on tarkoittaa, maastossa kannattaa silleen istua satulaan silleen tiiviin. Niin hyvä, että istuit. Mennään sitä peltoaukeaman kautta pois.
Et sä nyt koivua vois syödä. Saku suuttuu. Oh, kato, polvi oli lähellä lähteä sijoilta. Oh, enää täältä oikeeta. Nyt tää vanhana este-tyyppinä yppää, niinpä tietenkin. Oja. Rauha. Hirvi kaikki hyvin. Tuu tänne, Hirvi. Oja. Ota kiinni. Hyvä, Hirvi. Ei hätä. Ensimmäinen tippuminen, nyt ei tarvitse sitä pelätä. Sattuuko pahasti? Sattuiko pahasti? Missä sun kamera on? Joo. Onko kamera tippunut? Se on tossa. Joo, mä otan sen kohta, kun tää on vähän rauhoittunut. Se oli huono se, katos tätä. Se hyppy sinne. Sitten kun sulla ei ollut enää Niin kun mä ajattelin sitä, että takana rysähtää, että tää hyppää, sitä mä meinasin. Niin. Mutta se lähti sitä itse ja tuli poikittain ja hevonen ja... Niin mä lensit selälle siinä. Joo. Harmi kun ei tullut videolle, mutta nyt se tapahtui. Joo, oliko hauskaa. Erika näytti vähän hyppyä tosta joen ylittä ja mä olin tossa lähellä, niin tää vähän säikähti siitä. Aiheutettiin nyt tää pieni. Joo, sitten hirvi lähti tonne pusikkoon, niin se tuli kyllä rauhallisena takaisin. Nyt se on vähän villinen. Hyvä. Sellaista. Selkäranka meni mulla 7 kohtaa murti, mutta ei sen pahempaa. Ei mennytkään, mulla ilma pihalla vieläkin. No niin. Sellaista. Tällä kertaa. Eka tippuminen tosiaan sellaista. Vähän alaselkä meni kipeäksi siitä, mutta eipä se sen kummempaa käynyt. Hyvä. Vähän on kuraset vaatteet. En tiedä mistä johtuu.